No niin, sitten Heikki on tullut kylään. Morjesta päivää vaan. Mitenkäs oikein kesäsuunnitelmia? Minkälaisia juhannusviikko alkamassa ja no joo, alkanut? Tässä, ja... tässä sain tuossa yhden homman tehtyä tuonne kaivokselle sen reitin. Se oli siinä Karjalan heilissäkin oli juttua siitä vähän. Ai jaa, joo. Tässä, en nyt tiedä. Juhannuksena tässä on oikeastaan kaikki avointa, että voisi lähteä jossain niin maakunnassa käymään vaikka lentillä. Niin, totta. Kyllä. Ja sulla tosiaan vielä... Eri puolilla. Joo. Pyyntöjä tullut kahtaallekin tuonne. No niin, joo. Oikeastaan kolmekin paikkaa. Joo. Kyllä. Kun se tulee pussiin. Sulla vielä amatöörihommat pyörii ja yhteyksiä on syntynyt. No, kyllä nyt kesällä pikkusen vähemmän kuin tuota... Pikkusen ukkosen takia on välillä piuhat pois, että niin. Kyllä sitä on aina tulee tuossa, on tuo 6 metriäkin ollut auki, että joo. Meikäläinen on aina auki, mutta 6 metriä on no niin. Pandi, niin tuota, siellä saa ihmeellisiä ja niin joo. Yllättäen. On sitten tuota, on niitä tuolla HFn puolellakin, niin sitten joo. Tulee välillä, kun ehtii vaan tuota olemaan siellä. No niin, kyllä. Eli tuota, mullahan on sille, että mä nyt digimodejakin ajelen, että mulla on tietokone kytkettynä sitten. Niin joo. Siellä on mukava sättäillä. No niin, kyllä. Sehän se on, joo. Näinhän se on. Kyllähän minä väännän sitä kieliäkin tuossa. Niin, kyllä. Japaniin, kun sanoo, moikkaa tuota, jotain osaa sanoa, niin siellä tulee kyllä sitten juttua, mutta niin. Ei ymmärrä niistä paljon. No niin, kyllä. Mut kyllä se hyvin kumminkin yhteydet pelaa, kumminkin miettii, että itse pitäisi tosiaan L-antenni hankkia, että en tiedä pitäisikö rakentaa itse vai olisiko helpompi hankkia, vai ei ne kalliita ole, mutta että kun itsekin voisi tehdä, kun osia kumminkin löytyy. Että. Aina säästät paljon, jos teet kuule niin. jonkun jakin tuota. Niin, sillä... 4 elementtistä ajattelin itse mastolla. Ja niillä taajuuksilla ne on lyhyet vielä kuitenkin, 11 metriä, niin siitä, niin. siitä puolet. Niin, niin kyllä. Ongelma voi sitä vaikka tekee. Niin, no sillähän saa kyllä. Lasikuitua, niin no joo, kevyt. Kyllä. Eikö se tuulessa haittaa, kun se heiluu, niin ei se mitenkään tota... Ei se haittaa. Mullahan tulee lautasia tulee siihen mastoon ja sitten tulee TV-antenni tulee ja niin mastovalot ja kamerat tulee ja... Osta multa 5-elementtinen jakin. Paljolla. Ritseliin. Mitähän siitä pyytäisi? Halvalla. No, vois 300 lähteä. Niin, no se olisi kyllä semmonen hyvä, että... Aika edullinen. Siinä on 20, 15 ja 10, ja se 10 menee kyllä sinne LA-bandille. Joo. 5 elementtiä. No niin, joo. Saksalainen Fritzeli. Ajaa, joo. Niin kyllä. Kiitoksia. Nyt tuli lahjoituksia, niin kiitoksia. Kiitoksia ihmeessä. Tässä onkin tästä neuvostoliittolaista. Mitä ne olikaan? Pimeän näkö. Onko se kiikari vai onko se niinku kaukoputki vai? Pimeän näkö, kiikari. Joo. Kovin paljon suurena, mutta siinä on valovahvistusta kuitenkin. Haa, joo. Alppinen. Kyllä, tosiaan ei siinä mitään, niin katsellaan taas ihmeessä. Kissa haluaa näköjään ruokaa. Joku kova pyystä hiiriin. Nyt kyllä se vasta jäniksen sai. Oho. Semmosen poikasen. Sehän söi sit tässä ja sit se oksenteli täällä. Ja no siinä on varsinainen metsä. No on. Kyllä, mutta ei siinä mitään. Mitäs kesäterveisiä? Lähteekö kellekään? Tuleeko mieleen ketään ihmistä? No, oli jota kaikille harrastajille. Radioamatörille varsinkin voisi mennä terkkuja. No niin, kyllä. Niitä on katselemassa suuri osa. Joo. Joitakin. Että vasta tuli käyttöön tuolla Haapavedellä. Siellä oli oikein mastojen paratiisi. Siellä joka paikassa oli joku masto. Ja yksityisiä mastoja oli tosi paljon ja kaksikymppisiä. Ja, joo. Ja käypäs joskus siellä Hankasalmella, siellä on se 16 ryhmän mastoja ja tuota, ne on niin 10-elementtisiä lock-periodisia. Missä se oikein on sitten? Hankasalmella siellä jossakin, nyt ihan tarkkaan muista sitä osoitetta, mutta... Missä, onko Hankasalmi niin kuin missä päin? Se on tuota, kun menee tuonne... Itärajalle päin. Ei vaan tuonne Rautalammille ja siitä vähän etelään päin, niin siellä joo. Se löytyy. Joo, kyllä. Mutta ei mitään, jatketaan tässä. Jyväskylän suuntaan.